No niin, hyvää iltaa vaan kaikille. Mikäs sen piristävämpää on kuin pieni iltavideo. Pieni iltavideo tässä. Lämmitellään vähän konetta ja pistetään banaania boskeen. Joo. Aika valoisaa. On vielä. Kello on kumminkin 11 tilaa. Joo. Noin. 11 illalla kello. Pientä iltavideo. Joo, ei siitä mummin tilanteesta. Kun siellä päivällä oli, mähän tein siitäkin videoa. Video. Mä varmaan laitan ne videot tässä ensin nyt. Tämän mä nyt varmaan laitan viimeisimpänä, mutta... Vielä on 16 astetta lämmintä. Kello on 5 yli 11 illalla. Ihan kirkas sää. Ihan jees homma. Joo. Nyt se alkaa se polmen murhajuttu on vissiin niin kuin nyt selvitetty, vaikka sitä ei ole löytynyt sitä asetta vissiin. Mutta se Skandiamies on tiedossa, poliisin tiedossa. Oliko se joku, se oli justiin semmonen vielä, ketä oli kuulusteltu ihan ekana ja nehän meni aika halpaan näköjään poliisit tossa hommassa. Joo. Kyllä on hiljasta täällä tiellä. Hiljasta on. Tämmönen alue on. Aika iso alue on aidettu. Raavittu aika hyvin maatkin pois siitä, että... Tuossahan lukee vielä jotain. Mä en tiedä, mitä ne rakentaa. Jotain siihen tulee kumminkin. Joo, toi oli äsken toi Subhead-Drive. Mähän oon kertonut tosta Traffic Alarmin hommasta, niin siihen tuli hirveen sarvet äsken. Nyt ollaan kumminkin Vantaalla. Tämähän on semmonen homma, että sehän aina ilmoittaa, kun se on lähellä. Varmaan peura tai joku ollut aika lähellä tuota ajotietä. Mutta toi pitäisi kyllä iltasi kun ajaa, niin pitää tuossa kännykässä auki toi Subhead-Drive. Varsinkin kun alkaa hämärtää muuta, niin se kannattaa pitää aina auki. Koska muuten ne saattaa, kun ne on vähän niin kuin samanlaisia ne varoitusäänet, niin muuten saattaa mennä ohi se varoitushomma. Kannattaa pitää päällä. Tai siis auki näyttö. Näyttö auki. Joo.
aika hiljasta on. Hiljasta on. Valosa, ennen kaikkea valosa, vaikka kello on 10:50, niin illalla niin on todella valosa. Pitäisikö olla polkupyörässä valo, jos niin laitetaan illalla. Takavalo vissiin tuli pakolliseksi. Joo, mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Oikein hyvää yötä vaan kaikille. Tämä toimisto hiljenee. Näihin kuviin ja tunnelmiin.